kaikilla klubeilla mä en oo pessyt tätä todellakin. Okei, en mäkään oo pesty tätä mekkoa. Tänään kun me mentiin tonne avaantoon, meille annettiin siis oikein tarjous mennä saamaan. Nyt mä ymmärrän sen syyn. Niin mitä mä olis niinku jalkasilta, niin, se oli sun mikä jääkiekkojoukkue täällä on ollut, mut se oli minä. Minä vaisin sille helvetin jääkiekolle. Kuka on vielä uskottava, kenellä on päässä vissaa? Kenellä suko kuuluisi taiteilija, mitä pura hirveen monta? Mikä musa on kaupallista ja kenen taiden näyttely sotaa? Olet työstänyt matskua, sinä muistakin mainostaa. Onko maskeri kallellaan? Minä, inspiraatio lähtee. Napsaako suuta jo? Hei, mut onks mä edes sulkenut tätä podia? Olentaa. Noniin. Missä mun visu on? Ei nyt saanut kuin pikkosaiva. Aina sieltä tulee. Odottakaa. Kiitos. Mulle tullut lähetys tuli täältä. Baby
Ota koppia. No mä oon muistanut sitä, että paljonko ihminen voi syödä hiuksia tukehtumatta. Siis tolkulla, koska hengissä edelleen. Minä olen muistanut hiukset hyvin. Kiitos teille tästä.